Vuonna 1985 pieni suomalainen kalakylä heräsi pelkoon, kun nuori nainen nimeltä Aino katosi jäljettömiin. Aino oli tunnettu kauneudestaan ja taidoistaan kalastajana, mutta eräänä yönä hän lähti merelle eikä palannut. Kyläläiset etsivät häntä väsymättömästi, mutta kaikki heidän vaivansa valuivat hukkaan. Meri oli tyyntä, eikä Ainoa löydetty. Vuosikymmeniä myöhemmin kylä elää edelleen Ainon katoamisen arkistoinnin kanssa. Germaanimythologia liittyy tarinaan. Jotkut sanovat, että Aino houkuteltiin merenneitojen valtakuntaan. Kyläläiset kertovat, että he ovat nähneet hänen hahmonsa varjoina veden pinnalla. Mikä todella tapahtui Ainolle? Mitä salaisuuksia meri pitää sisällään? Tämän kysymyksen äärellä kyläläiset elävät, toivoen, että pian joku paljastaa totuuden.